Harrietti mainittu. Liidejä tulee. Eli Aleksis kutsu veniin hänen tota juhlaansa. Mä oon tässä miettinyt, okei, okay, eli Deathloopissa on 4 päivän ajankohtaa. Okei. Okay. Aamu, keskipäivä ja ilta. Ja näitä on 8 kaveria, jotka pitäisi murhata. Niin, ja nämä on eri paikoissa jokaisena vuorokauden hetkenä. Eli ne jotenkin pitäisi saada samaan paikkaan, jotta mä yhden päivän aikana pystyisin 8 killaamaan. Tietysti toi juhlat kuulostaa tosiaan niin kuin tosi loogiselta paikalta murhata kaikki, mutta se on ehkä semmoinen niin kuin loppupomo periaatteessa vaikea paikka. Ja sitten niin kuin Venje oli kans sillä, että en mä nyt välttämättä haluaisi tulla juhliin. Täältä löytyy toi niinku tupakointipaikka muun muassa. Noin, toi pitää ilmeisesti pistää. Voi double jumpin tehdä. Mulla on hyvä toi, hyvä pistooli, mutta muuta ei oikein ole hyvää mukana. Tuota sais periaatteessa ton... sen pistoolin. Löydettiin se kirja, missä oli Harrietti mainittiin tuossa tutoriaalissa. Se on aamulla Carl's Base. Ja Frank Spicer on First Stadin rockissa niin kuin rockklubilla tekemässä radioshowta. Että niin kuin nämä kaksi on tässä niin kuin aamulla saatavilla. Harriettiin on Harrietin suuntaan meitä on tökitty. Big smiley. Kordikon, tervetuloa lähetyksen seuraajaksi. Se on ihan kiva, että Voda-ajatkin liittyy. I infuse myself a gun. Might infuse some trinkets. I might infuse a slap. What's your point? That I figured out how to infuse things. You think this is the first time? When did you crack that shit on day 7? Then why'd I have to do it again? It's got something to do with memory. Stuff you can't recall just sort of slips away. Fuck! Why do you even like this place? Because it is amazing. It's the only amazing place in an entire world of shit. You'll see it eventually. All I see is me one step closer to breaking this fucking loop. You always come around, Colt. And that's when the real fun begins. You didn't pay for this bread, but I'm sure you did not. Never had a dull moment. Mitäs kans näitä? Kone. Mulla on nyt vaan puukko ainoastaan niinku hiljaiseen murhaamiseen. Mikäs Orwellin paikka tämä on? Seekers! Our first day of chaos is here. I will begin the opening ceremony momentarily in Hangar 2 with a very special guest. Listen and witness us being reborn.
allowed to scatter equipment again on the next loop? This is our only shot at this. You'll never create a breach stable enough to be a... Exactly. I'm not creating a stable anything. My modifications to the generator will destabilize the loop itself. You're insane. Let me finish. Sure, there'll be some slippage, but that's why we brought shotguns. Kill anything that looks like it came through the breach. Use the portable harvester to capture their anomalous energy. Bring that back to this machine for processing. Transfer the energy? Check. Most powerful anomaly-based tech thus far? Check. Breakthrough? Check. And fucking mate. I'm not doing it! Shove your ethical waffling, Susan. Anything's an acceptable sacrifice for this breakthrough. What the fuck? You're recording this? Jaha. Kaikki on sallittua, jos tieteen nimissä. Salamurhaaminen onnistuu. Kone tykki hässäkkä. Tarpeeksi. Niin kaikkee. Saa jotain kivaa. Eli mä pystyn sen tehtävien välissä itse asiassa niitä vasta käyttämään. Long place, wrong time.
already empty? You'll never break the loop! Kaveri ei kyllä kestä yhtään luoteja. Siis on terveyttä. Good. Se olisi voinut mennä hieman paremmin. Sähköautoja. 60-luvun tyyliin. Hangar 2 pitäisi päästä. Vähän äänekäs salamurha ja tää Colti on kyllä tällä hetkellä. Toi näkee. Tuolla on uusi kivääri jonkinlainen ainakin. Ja nyt se loppu se toi. Tarkkuuskiväärityyppejä hirveesti. Ehkä pitäis se aloitus naulapyssy käydä sieltä updaamista. Vaan kattoo. Daamissa nuunissa.
jännä paikka kyllä. Kyllä me tultiin tähän näin. Se löytää vaan niinku koodi tohon noin. Anteeksi. Tosi jännältä paikalta. Tuli yksi tyyppi. Se vaan juraa sitä. Se saisi hiljatteeksi. Ehti nähdä, mutta ei ehtinyt sanoa yhtään mitään. Ja kaksi pistoa. Okei, niin täällä on joku artisti kanssa, joka on omia faneja. Spikeri. No niin. Sanoisin, että tämä ei välttämättä ole hyvä, mutta tämä on niin kuin hiljaisena aseena huomattavasti parempi. Hole a keen. You give some, you get some. Pitäisi pistää jotain putsit tehtyä. Afternoon. Eli iltapäivästä joku ryöstää ton. Tuosta pääsee. Haluaisin itse asiassa... Haluaisin vaan ton Toglexton tähtäämisen, ettei tarvi pitää nappia pohjassa. Kyllä tässä on kyllä aika hyviä optioita, mutta... Headpoppia saa muun muassa vähennettyä. Mikä on ihan kiva tietysti. Se on vähän ehkä ärsyttävää. Missähän tässä on? DLSS on tekoäly, mikä tota noin niinku parantaa tota noin niin pelin pyörimistä aika kivasti.
Sanotaan nyt ei tekninen selitys tuohon. Auto-aim model. Mä en halua auto-aimia, mä vaan haluan niin kun, että toggleen siihen, niin kun, että mä otan tähtäimen eteen. Things. Extravagance. Haa. How to toggle aim. Joku muukin on ilmeisesti ollut vähän hämillään tämän kanssa, että miten saa sen toggle. Ei hyvää päivää. Täytyy erillinen skripti saada tuohon noja toggleen. Muuten mä joudun pitämään niinku pohjassa tätä nappia, että tähtää. No ei voi mitään. Tuo on kyllä tosi epäergonominen ratkaisu. Tää ei ole hyvää ergonomiaa, että niinku ei voi toklattaa tätä näin kuin rautatähtäimiä. Pitäis ainakin olla niinku... Nothing stays. Turhuuksien turhuus. Tervetuloa katsomaan lähetystä. Careful now. Fathoms of Lament. Seek your fortune. Time is your plate. Hallucinations are mine. Someone else can worry about that. Tämä ei ollut ihan tarkoitus kyllä, mutta pikainen vetäytyminen pois paikalta voi saattaa auttaa. Joku sai raapastua mua äsken. Mä menin vähän varomattomasti tohon noin tyrkylle. Niin... Se on vasemmalla ilmeisesti. Don't need it. Sisäänkin. I'm feeling just fine.
Okei, täällä on laasereita. Ja tuolla on jotain kivaakin. Täytyy vaan niinku jostain saada virrat poikki, niin noi on minun. Näyttää nyt siltä, että tosta ei varmasti kannata ruveta taiteilemaan. Kakkosangari oli tossa. Toi kuuli jotain. Mammutin takana on jotain. Joku henkilö. Siinä on valo pistetty tuohon oveen.
Tähän näin. Ja mä tosiaan niinku hypin tänne vaan, koska tää näyttää loogiselta reitiltä. Tai minulle valmistetulta reitiltä. Siinä on jotain hangaroundeja. Skeptics, big heads, narrow views, ignorance. Didn't feel like meditating today anyway. Ja merilentokoneita. Kakkoshangari se piti olla. Onko sinne vaan yksi reitti sisään? Saisikohan noin hengiltä tästä näin? Niitä on 3. Ja vaan tulee kasa nyt, kun kaikki utelijat tulee paikalle. Näköjään tosta pääsee muuten. Tossa on ovi. Siis. Niin reitti alkaa olla aika hyvin, aika selkeä. Se on nimenomaan tämä ja sit. Niin joo, mä kattelin tätä lentokonetta. Tää on niinku niin modernia ja tunnettua pelisuunnittelua, että niinku valoilla ja esineiden suunnilla ohjataan pelaajan katse tiettyyn suuntaan, mihin sen pitäisi mennä. Tässä on ihan selkeästi pistetty niinku valo osoittamaan sinne, mihin sun pitäisi mennä. Oh. Opens remotely. Ymmärrän, että tohon suuntaan pitäisi mennä, mutta miten mä avaan ton oven? Nyt mä taisin keksiä. Mun täytyy mennä varmaan ikkunasta hakkeroimaan. Täältä näin. Mitään hotspotteja. Ainakaan tästä suunnasta löydy. Tuolla on niinku ykkösvarastosta, niin mistä saattaa päästä tähän kakkosvarastoon myöskin. Joo, ei pysty täältä hakkeroimaan.
räjähteitä. Aa, tässä voi tehdä harhautuksen. Ensimmäinen kerta, kun mä oon täällä näin, niin... Reijasta. Things. Extravagance. Path less traveled. They just let us help them. Ketään ei ketään muuta tosta saa kyllä terveyttä. Vending machine, mistä saa ammuksia. Kotko boom. Se vaatis batteriin. Kakkonen tuossa ambush. Joo, kakkosesta ilmeisesti pääsee sitten kakkoseen vai here Harriet. Got something to prove. Koltin täydellis menneiden kolttien ajatuksia ilmeisesti nää. Maybe don't go loud. Ihan hyvä pointti. Selling poison with charm. Se on tuolla. Pitään tuolla hämäämään vaan. Monia reittejä, mistä voi niinku vaan kiertää ympäri. Tästä olisi päässyt varmaan sitä tunnelia tänne hiljaisesti. Ok.
ihmisellä. Sulla on tämmönen oma pesä siellä. Aa, niin tossa se tulee tosta puhumaan. Harjetti ei oikein tykkää. Se on pistänyt kaasua tänne. Missing or dead? How exciting. Laaseriita. Don't get greedy, Colt. Niin. Tää oli näitä ammutaan nappi sisään. Already got full ammo. Taas ei sit jumit tästä Harrierista tarvitse.
johtaja. Enoch Toxic Bullshit. Olen ihan täysin samaa mieltä. Näitä kaikkia tai kaikkia niin kuin tehtäviä samaan aikaan. Okei, eli mä yhdistän nämä tyypit ja molemmat kokee saman mitä toinen. Okei, mielenkiintoista. Vesituomia löytyy. Pystyykö sen infuusaamaan vasta tehtävien välillä todennäköisesti? Noin niinku uuttaa koko seurakunnan niinku kaasuun, jos haluaa. Kiva kultisti johtaja. Between B and R. Vaatisi jonkun koodin tää kassakaappi. No, jotain syytä tulla takaisin. Otan ton, kiitos. Nope, I'm good.
tästä ojasta pääsee ympäri. Send one down. There's got to be a way to kill two of them at once. Mm-hmm. Or three, or four, or more. No, they can't be that stupid. Well, maybe Alexis. Niin, no, siis juhlissa. Miten ne saisi kaikki juhliin? Looks like Harriet plays by the protocol's rules. I've got exactly one shot at her. Her morning sermon in Carl's Vague. Kaksi tyyppiä olisi Freestar-drogissa niin kuin aikaisempien tietojen perusteella. Tässä näin niin kuin keskipäivällä. Charliella olisi toi noin toi live action game tuolla Updaamissa tässä keskipäivällä ja mä voisin tarvita sitä. Mä voisin sen vähän paremman naulapyssyn käydä hommaamassa. Arsenal lead it.